hyvät suomalaiset miehet tarkoitettu ensisijassa poikamiehille ja miksei leskimiehillekin tämä tieto. Kaukoides on sivusto filippiinokupit.com, jonka kautta löytyy vielä sellaisia naisia, jonka naama ei ole täynnä tatuointeja. Ja sitten nämä tietyt perusasiat vielä kohdallaan. Laitan sen tähän myös sitten tämän videon alle sen internet-osoitteen, mistä sen löytää. Tämä sivusto kuuluu australialaiseen mediataloon, jolla on muitakin sivustoja, muun muassa International Capit ja sitten Aasian Euro Capit.com, mutta sieltä samasta paikasta löytyy ne kaikki. Ja kyllä sieltä löytyy Russian Capit myöskin, jos joku sitä haluaa niitä katsella. Että mä laitan ne tämän tiedon nyt sitten, mitkä vielä ovat joutuneet, tai tarkoitan nyt näin, että kun suomalaisilla on aina feministinaisilla, niille ei mikään riitä. Että jos joku menee hiukan pieleen, niin heti uhataan avioerolla ja vaikka millä. Ja tämmöinen miehen pompottelu homma saisi kyllä vähitellen loppua. Mutta on vielä sellaisia maita, missä ei naiset ovat naisia ja miehet ovat miehiä. Mutta ikävä kyllä Pohjoismaissa nämä voimakkaat feministijärjestöt ovat pilanneet nämä naiset ja niiltä on kadonnut muun muassa sellaiset äidilliset vaistot. Ne on kateissa ja sitten se kauhea tasa-arvovouhotus, se johtaa useimmiten se johtaa sitten avioeroihin ja tämmöisiin, että ruvetaan joka tavalla miehiä painostamaan ja uhkailemaan. Ja sitten käytetään lapsia kiristysaseena siinä sitten ja lapset huutaa isä ja äiti oikeussaliin eteisessä. Tämä homma on täysin mennyt täysin perseestä tämä touhu. Ja syynä ovat nimenomaan nämä feministijärjestöt, jotka saavat runsaasti valtion tukea verovarolla. Ja nämä ovat itse asiassa perheen tuhoamisjärjestöjä, eli pyrkivät tuhoamaan tämmöisen perinteellisen perheen. Eipä muuta.